Eli kaikki juoksijat tietää, miten tärkeä lihashuolto on, jos haluat juosta tavoitteellisesti. Tai muuten vaan pysyä terveenä, koska 99% juoksijoista loukkaantuu jossain vaiheessa. Eli lihashuolto on todella tärkeä. Ja tärkeimmät alueet, mitkä kannattaa huolta, on pohkeet, nilka-alue, sivureidet, takareidet, lonkankoukisteet. Siinä varmaan isoimmat. Ja pakara, lonka-alue ylipäätään. Ja mä näytän nyt muutamat liikkeet, mitä sä pystyt huoltamaan näitä alueet. Eli laitetaan tää tähän. Nilka-alueella on hyvä. Eli näin. Saa hyvin täältä venyy. Ja sit, tai toinen on, että mennään ihan tälleen näin. Ja näin. Sitten takareidet. Eli joku korake on hyvä, jos löytyy. Muista takareisiin venyttää jalka suorana ja jalka koukussa. Se ottaa eri alueeseen takareita. Ja jos ei mitään koraket löydy, niin voi suoraan tästä. Pidät selkä suorana. Koittaa rinta polveen. Ja sitten sivureidet. Mä näytän. Eli sivureiden käymisessä on tärkeä. Joku putkirulla on hyvä. Joku pallo käy myös mainiosti. Fudispallo on hyvä. Eli rullataan tästä. Tää on todella tärkeä juoksijalle. Koska varmaan jokainen, joka juoksee paljon kilometrejä, tietää, että sivureidet tulee kipeäksi. Ja ne on todella tärkeä käydä läpi. Hyvä. Sitten niin pohkeet unohtuu, eli ihan perus, joko näin. Tai sitten, jos saa johonkin korokkeeseen, niin laitettu, tai seinään vasten näin laittaa. Ja nojaa eteenpäin. Tai sitten voi ihan tästä suoraan ottaa kädellä. Näin. Sitten lonkakoukistajat. Eli näin. Koittaa pitää selkä suorana, ettei ojennu tai mene tänne köyryyn. Vaan selkä suorana, koittaa tuolla lantio eteen. Voi pakaraa vähän jännittää, että saa se hyvä venytyksen täällä lonkakoukistajassa. Hyvä. Myös ennen treeniä ja juoksun jälkeen on hyvä tehdä pieniä tämmösiä liikkuvuusharjoitteita, että saa se lihaksen pituuden taas takaisin. Koska treenitessä lihakset supistuu ja treenin jälkeen on hyvä saada se lihas pituus takaisin. Eli voi tehdä tämmösiä sivuttoin. Sitten lonkan pyörityksiä eri suuntiin. Hyvä. Kiitti kattomisesta. Toivottavasti tässä oli apua. Nähdään kohta.